Tervetuloa Jarko Hammar, Terve. paratriatlonisti, meidän uusimpaan miesten vuoro podcastiin. Miten menee? Hyvin menee. Kiitos. Kesä jatkuu, saa reenailla vielä ulko. Vesi alkaa olla sen verran lämmintä, että joutui menemään tänään halliin, että sen verran naama jäätyy avovedessä. Me vedettiin tuossa alkuun vähän liveä lämmittelyä ja aloitettiin Coca-Cola juomisella ennen kuin aloitettiin virallinen osio tästä meidän haastattelusta. No nyt kun on aktiiviurheilija, niin ei viititty laittaa kaljaa eikä viiniä pöytään. Joo, ei. Aktiiviurheilija ei niin ja kilpaurheilija. Niin on ne kilpailu ja mä niinku itteeni ajattelen ehkä enemmän sellaisesta kestävyysharrastelijana. Niin, varmasti Mutta näin. niinku, Varmasti kai siinä välillä niinku, joskus vähän jopa urheillaankin. Mistä ihmiset tuntee sut? Kerro nopeasti. Niin, en mä tiedä. Varmaan iso ja varmaan se Ylen dokkari. Aivan, jota sä et ole itse kattonut. En mä itse pystynyt vielä, en pystynyt katsoa. Mutta sun niinku tällaisten haaleiden muistikuvien perusteella, niin mitä siinä dokkarissa puhuttiin? Vähän urheilusta ja työkuvioista ja sitten siellä mua vähän itketettiin, niin sitten mä pystyn sitä katsomaan. Niin. Et se kyllä tiesi, mitä se kysyy se toimittaja, niin sieltä sitten hanat aukesi aika niin nopeasti. Ehkä siinä tajus sen urheilun merkityksen ehkä itselle, että se on vähän isompi kuin pelkästään käydään vähän uimasta ja pyöräilemään. Se sun tarina on mielenkiintoista kautta ja varmaan siinä oli kuitenkin tämä nuorempi poika Porin Nässien tämä futarikaveri siinä mukana ja tämä jalkatarina oli se mielenkiintoinen varmaan siinä niin se koukku ja sitten siihen tuli näitä muita kommervenkkejä ja kulmia mukaan. Kerro vähän nopeasti, ei varmaan sen enempää vietetä siinä niin kuin sen jalanamputaation ympärillä, mutta kerro vähän nopeasti se tarina, että miten se on, tämä sun juttu on kehittynyt ton jalan ympärillä. Niin, vähän, että mikä tekee susta paraurheilijaa. Niin, no se oli siis, on siis syntynyt 84 ja oliskohan se sitten, mikähän se virallinen nimi, se oli ehkä vasemman jalan angion kurouma. Eli mä potkasin jalan sikiökalvon läpi niin kuin raskauden loppuvaiheilla. Äitini meni kyllä siitä sit sairaalaan ja sanoi, että on aika kovat kivut. Ja siellä sitten vaan, että odottava äidin tuntemuksia ja lähetettiin sitten takaisin. Eikä siihen aikaan oikein niin edes, ei ultrattu edes, että silloinhan se olisi nähty, että se on tullut sieltä sikiökalvon läpi se koipi. Niin se kuroutui silleen polven alapuolelta, siinä näkyy edelleen semmoinen arpi. Niin sinne ei kehittynyt niin kuin kunnon lihaksia, ei niin kuin nilkan lihaksia, ei verenkiertoa, ei hermostoa. Eli se oli semmoinen niin kuin kampurajalka, on varmaan oikea termi. Sitten joskus laskettiin niitä leikkausten määrää, että yleensä ne amputoitiin niin kuin heti, mutta sitten se jostain syystä päätettiin säästää. Eka leikkaus oli 2 päivän ikäisenä ja kun mä olin 15, niin me laskettiin, että 18 kertaa olisi leikattu se jalka. Et siinä oltiin aika paljon tyksissä, että on ollut pyörätuolissa ja kepeillä. Millainen se oli se mentaalisesti se prosessi, noin monta kertaa käynyt leikkauksen läpi? En mä usko, että sitä niinku lapsena ehkä sille ajattelee, koska sulla on niinku lapsuus ja sit sun lapsuus on semmoinen kuin se on, että sä oikein niinku, että sä lapsena vertaa sitä toisen lapsuuteen. Et totta kai sä näit, että veli liikkus ja teki hommia, että Jani paini, tai me molemmat painittiin joskus Turun Voimamiehissä. Ja sitten itse niinku huomasin, että ei se jalan kanssa, että siihen tuli tulehduksia ja muita. Niin kyllähän sä sitten rupesit siinä niinku ala-asteella tajua, että okei, että mä en pystynyt ihan kaikkea tekemään mitä muut. Mutta aina on sitten niinku yrittänyt ja sitten tavallaan vanhemmat on tosi paljon tukenut silleen, että on viety painimaan ja jousi ampumaan ja mitä sitten milloinkin. Niin ja kyllä niin kuin sä sanoit, niin mä allekirjoitan ton aika vahvasti silleen, että tietysti kun on lasten ja nuorten kanssa ollut paljon itsekin pitkän uran tekemisissä ja muuta, niin kyllä se, niin kuin, se lapsuus vaan niin kuin muodostuu jonkun tietynlaiseksi. Että jos ajatellaan esimerkiksi taas vaikka omaa lapsuutta, kun on ollut niin kuin 5-vuotiaasta asti tavallaan niin kuin isätön, niin en mä sitä osannut semmoisen lapsuusvaiheessa niin se on ollut sulle normaali. Se on ollut täysin normaali. En mä ole nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa. Ja varmaan tosi pitkään on ajatellut itsekin. Joo, ei se, ja siis niinku, jos mä ajattelen mun lapsuutta, niin kyllä mä ajattelen sen niinku onnellisena. Niin, nimenomaan. Oltiin paljon tyksis, mutta sitten siellä vaan sit niinku oltiin. Juuri näin. En mä niinku pisimpiä aikoja jo varmaan niinku viikkotolkulla. Silleen, että mä oon ehkä päässyt viikonlopuksi kotiin ja sitten se on ollut aina semmoinen, että mun äiti on aina ollut siellä. Äiti on ollut sairauseläkkeellä,
niin se on istunut aina siinä niinku sängyn vieressä. Aivan. Kunnes mä aloin sit jo vähän vanhempana olla silleen, että sä voit vaikka mennä niinku kotiin. Niin. No mitä hän siellä tekee? Okei, niin. joo. Niin. Et se on ollut semmoinen... Niin. Sitten sä olit itse kuitenkin hyvin aktiivinen sen itse amputaation suhteen. Joo, mä olin sit jo aloitellut noita. Mä menin ensin tonne Krav Magaan. Mä olin varmaan 19-20. Kun aina niinku on kiinnostanut niinku kamppailulajit ja sit kun on sitä vaan painitaustaa Turun Voimamiehistä. Niin sit menin sinne. Lukioajan mä kävin siis puntilla. Meillä oli toi Asko oli Pernon lukion liikunnanopettaja. Ja se antoi mun suorittaa kaikki lukion liikunnat puntilla. 82. Okay. Se teki ohjelmat. Joo. Ja olisiko ekan kurssiajan, niin toi Mika merkkasi johonkin vihkoon aina, että mä olin käynyt. Mutta sen jälkeen Asko vaan merkkaili mun lukion liikuntakursseja. Ja väliin se tuli tekemään yhdessä reenejä. Sekin oli sitten tavallaan, että sä sait tehdä liikuntaa, niinku koululiikuntaa, mutta sekin oli aika niinku siisti, että sit sä sait sen tolleen tehdä. Sitten lukion jälkeen vähän rupesi taas kiinnostaa ne kamppailut, sitten mentiin kaverin kanssa Krav Magaan. Ja sitten, no kun se on mun mielestä vähän semmoista hojo, että kyllä mä siinä vaiheessa mietin, kun mä olin jollain aseriistoseminaarilla ja mä harjoittelin 2 päivää rynnäkkökiväärin poisottoa ja käsiaseen, niin mä mietin, että en mä tiedä, että jos mua nyt rynnäkkökiväärillä osoitetaan, niin kyllä multa saa sit kaiken, että mä voin kototakin antaa vielä sit tavaraa, mä en sitä koita poisottaa, mutta sitten siellä oli aina, oliko se torstaisin oli sparri, joku sparri, että painittiin vähän ja mä sanoin, että hitto, että tämähän onkin kiva ja että mä menenkin painimaan ja sitten painittiin siellä vähän ja sitten mä ajattelin, että no nyt mä koitan sitä vapaaottelua ja se oli ehkä vapaaottelu eka aalto. Mä en muista oliko vielä Ultimate Fighteria tullut, mutta Winfighteja oli jo ollut ja mä olin sitten varmaan 20 silloin, tai musta tuntuu, että aina ollut 20 edelleen. Niin sitten mä arposin, kun oli Finfighters-kymi ja silloin oli vielä Ykän luotsaama toi GP-kymi. Ja Turku ja FFG:llä oli aika vahva rosvosalin maine siihen aikaan. Niin oli. Sä vähänkin googletit sitä, niin sitten oli kaiken näköistä janttaria siellä reenassa ja sitten mä ajattelin, että no mä menen tuohon GP-kymillä, että mä olin silloin päiväkodissa hoitajana itse. Ja sitten GP-kymillä, mitähän me siellä reenattiin, 1,5 kunnes sieltä laitettiin sitten lappuluukulla. Sitten meistä osa vaihtoi FFG:llä ja mentiin sinne ja siellä tuli sitten niinku varmaan vuoden verran, mä en muista, olisinko mä saanut ketään taputtamaan. Sitten kun seuraava alkeiskurssi tuli, niin sä sait jotain jollekin onnistumaan. Mutta siellä sitten käytiin ja siinä vaiheessa sitten alkoi olla semmoinen, että kun kävin vähän lukkopainikilpailuissa, sitten mä oon yhden amatöörimatsin niin kuin heilunut silloin GP-kymin aikoina. Ja aina kun pääsit kuntoon, niin tuo jalka tulehtui. Mulla oli silloin vielä se kampurajalka. Ja aina kun sä pääsit kuntoon, niin se tulehtui. Ja sitten ne tulehdukset oli semmosia, että ne tulehdusarvot pamahti kattoon ja kuumet oli 40 ja sitten vedettiin antibiootteja viikkotolkulla. Ja mulla on pisin antibioottikuuri ollut vuoden. Yksi estolääkitys niin kuin joka päivä. Ja sitten mä rupesin ajattelemaan, että onko tässä niin kuin kauheasti mitään järkeä niin kuin pitää tämmöistä jalkaa. Ja sitten rupesin selvittämään vähän niitä amputointeja ja että miten tässä niin kuin voisi tehdä. Ja mä olin itse asiassa tiputuksessa ollut siinä jo viikon niin kuin sisätaudeilla. Se oli semmoinen niin kuin luumun värinen se jalka ja märki ja tiputetaan ja tulehdusarvot ei lähde laskuun. Ja sitten mä pyysin lääkäriä, että voisiko joku ortopedi tulla niin kuin konsultoimaan, että katkaistaan tuo jalka. Et heti kun tämä tulehdus on pois, niin katkaistaan ennen kuin meillä tulee tulehdus, joka menee luuhuun ja sitten meillä on kiire katkaista. Ja siellä sitten lääkäri ehdotti mulle, että miten olisi pyörätuoli tai kantakenkä ja kepit, että rasita sitä jalkaa. Ja mä oon niin, että mä oon alle 30. En mä oikein näe noita niinku vaihtoehtoina, että mä haluan se amputoinnin. Että voisiko nyt joku tulla, että mä makaan tää varmaan aika monta päivää. Ja sitten seuraava aamun tuli hoitaja ja sanoi, että joo, sut on laitettu niinku jono ortopedille. Mä sanoin, että teet koska ja sä oot 5 kuukauden päähän. Mä sanoin, että ei me voida niin kauan niin odottaa. Ja sitten se sanoi se hoitaja, että joo, että se sisätautilääkäri sanoi, että mun pitää vähän miettiä. Ja sitten se hoitajat oli ollut, että onko se nähnyt kuinka paljon se täällä on ollut, että onko se katsonut sen niinku papereja, että se varmaan tietää mitä se pyytää. Niin sitten mä pyysin hoitajilta, että antakaa jonkun lääkärin numero, joka on täällä jonkunlainen päällikkö, mutta sitten sillä on yksityinen
vastaanottaja. Mä varasin ajan pulssiin. Joo. En muista naislääkärin nimeä. Joo. Sinne lähetettiin mun kaikki sähköiset paperit. Mulla on sitten niinku paperiversiona vielä isompi nippu. Joo. Samana tai seuraavana päivänä, en ole 100 varma, niin mulla oli se pulssiaika, kun mä pääsin TYKSistä. Silleen, että mulla oli vielä kanyyli kädessä, koska mulla tiputettiin antibioottia joka aamu. Lääkäri kätteli, sanoi, että hän on sunkaan täysin samaa mieltä, että sä tiedät mitä sä pyydät. Ja hän puoltaa täysin amputaatioon ja laittaa sut kiireellisenä TYKSiin. Ja sitten, mitähän siitä sitten meni? Toi oli syyskuuta. Lokamarraskuussa oli se konsultaatio, ja sitten se oli hyvä, kun mä menin TYKSiin, siinä istui 2 lääkäriä, ja mun mielestä ne valokki oli jotenkin semmoiset himmeet, ja tunnelma oli kuin hautajaisissa, kun siellä, että haluatko tästä keskustella jonkun kanssa, ja että tässä psykologia ja muuta. Mä sanoin, että ei, että jos se ortopedi, niin kuin, että se kirurgi, että mistä kohtaa se leikkaa, ja sitten että okei, he soittaa sen tänne. Sitten sieltä tuli kirurgi, sanoi housut pois, otin housut pois, ja veti tussinkaan ympyrän, ja hän vetää sen suunnilleen tostet. Tää on sulla tää on hänellä ja sulla helppo leikkaus, että siellä ei oikein hermoja eikä verenkiertoa ole, että hän vetää sen tosta ja jätetään vähän pidempi tynkä, että sit siitä saadaan pois, jos jotain käy. Ja ei hänellä oikeastaan, että onko kysyttävää, mä sanoin, että ei. Ja sitten se piti, muistaakseni leikkausaika oli helmi-maaliskuussa alun perin. Ja sitten ne sanoi, että ne soittaa sen tarkemmin. Ja mä olin silloin semmoisessa pienryhmäkodissa duunissa ja mä olin just lumitöissä siinä pihalla ja sit soi puhelin, että sulla on oliko se 1. vai 2. päivä amputointi. Niin. Mä sanoin, että helmi-maalis vai mikä kuukausi. Että saatiin se tähän tammikuuhun. Joo. Mä sanoin, no sehän tulee nopeasti. Tää oli niinku muutama päivä ennen joulua, tää soitto joulukuussa. Mä sanoin, no sehän on hyvä, että lukitaan se, että mä ilmoitan töihin, että mä jään siitä sit sairaslomaan. Joo. Ja se, että selvä. Ja sitten me pidettiin kavereiden kanssa amputaatiojuhlat pari päivää ennen jouluaattoa. Joo. Ne oli aika railakkaat ja juhlittiin sitä sit ja möykättiin tuolla pitkin Turkuun, miten jalka katkaistaan ja se on hyvä homma ja kaikki oltiin siitä niinku innossaan ja sitten se tosiaan vedettiin poikki ja siitä pikkuhiljaa aika nopeasti, että kuukausi siitä mä olin painimassa. Se oli 2011, koska Niva just laittoi kuvan, koska Niva sanoi mulle ennen amputaatioa varmaan, olisiko amputaatiojuhlissa jopa sanonut, että hän ei usko siihen, että sen kanssa painitaan. Että hän on siitä niinku 100 varmaa. Että se on amerikkalaisten niinku semmoista hehkutusta, että yhdellä jalalla painitaan. Ei siitä tule mitään. Että hän sanoo tän nyt suoraan sun niinku ystävänä, että älä sit masennu, jos ei se onnistu. Ja mä muistan meidän ekan painin, niin sitten siinä painittiin ja olihan sehän oli kipeä vielä se luuki, kun se oli kuukausi sitten katkaistu, mutta heti kun mä sain tikit pois, niin mä menin painiin ja se toimi. Mä pystyin liikkumaan ja ne liikkeet oli siinä ja sitten molemmat vähän oli se, että tämähän niinku onnistuu, että niinku tähän pystytään. Ja sitten siitä painittiin sit aika paljonkin siinä niinku amputoinnin jälkeen ja tehtiin kaikenlaista. Käytiin crossfitissä ja totuteltiin tavallaan siihen proteesin käyttämiseen. Miten nopeasti se tuli sitten sen jälkeen nämä triathlonilajit siihen mukaan? Siinä meni jonkun aikaa. Mä siis heti koitin vähän juoksua, koska mulla ei ole esimerkiksi ikinä vanhassa jalassa ei ole ollut sitä varvastyöntöä. Kun näissäkin proteeseissa se varaa energiaa sinne kantapäähän ja varpaat työntää. Niin mulla ei ollut ikinä semmoistakaan. Ja mitähän se sitten oli? Kyllä siinä varmaan niin kuin 5 vuotta meni. Okay. Mutta mä aloitin pikkuhiljaa, mä juoksin niinku peruskävelyjalalla ihan semmosia 4-5 kilsan lenkkejä. Ja kun se tuntui juoksuun, mitä vanhalla jalalla ei tuntunut, kun siinä ei ollut nilkas liiket eikä mitään, niin se oli vaan semmoinen rullaus yli semmoisen tukikengän. Mulla oli tukikengät silloin vanhan jalan aikaa aina. Ja sitten markkinoilla tuli semmoinen peruskävelyjalka, joka muistuttaa siis juoksujalkaa. Mulla ehkä, en tiedä, onko mulla auton perässä sitä, mutta se on semmoinen, että se kiinnitettiin täältä tänne ja tänne tulee sitten se osa. Ja sitten mä ajattelin, hitto, että tällä varmaan pystyy juoksemaan. Sitten mä aloitin juoksemaan silleen aika säännöllisesti sen kanssa 2 kertaa viikossa. Sitten mä menin proteesimestarille, että käännä se tosi härskisti sinne vaan niin kuin varpaille. Että mä saan siitä mahdollisimman paljon voimaa siitä jousesta. Sitten että sitten tätä ei enää voida käyttää kävelyä, että sä oot yksin saanut tämän kävelyyn. Mä sanoin, onhan meillä jotain vanhoja jalkoja. Että laita joku vanha nilkka kävelyjalkaa ja ruvetaan täällä juokseen. Sitten mä rupesin sillä juokseen, mä juoksin sillä perusjalalla ensimmäisen niin kuin puolikkaan maratonin.
Ja sitten tosiaan karhunkierroksella 35 kilsaa maastojuoksua. Se ei ollut kyllä vammaisen paikka sekään, mutta mentiin. Ja mutta sitten se alkoi olla, että se proteesin, se ei enää, niinku, sille ei kauheasti lujempaa juostu, mitä ne vauhdit siinä sitten oli. Ja sitten ruvettiin, että no mistä me saadaan juoksujalka, ja ne maksaa sen. Me ollaan nyt suunnilleen arvioitu, kun ei ole oikein mitään markkinaa ja ihmiset osta niitä. Niin se on 8-10 tonnia, kun semmoinen laitetaan suvalle. Okay. Ja katsellaan sponsoreja, jostain olisi saanut 500, jostain olisi saanut 600, mutta siitä aika paljon jää vielä käppiä siihen jalkaan. Ja jossain vaiheessa mä jo mietin, että mä otan niinku lainan ja rahoitan sen jalan sille, että mä pääsen nyt niinku juoksemaan. Mutta sitten kävi tuuri Ottobokin semmoisen toisen proteesivalmistajan, nyt mulla on toinen, mutta niinku ensimmäinen sponsori oli Ottobokki. Ja ne oli silleen, että he antaa sulle jala. Sitten mä että selvä. Ja mä sain sen jalan varmaan, tai se ilmoitus tuli, että mä saan jalan vissiin niin touko-kesäkuussa. Mä laitoin ilmoituksen Paavanurmeen koko matkaa. No siihen sitten oli kaiken maailman kesälomaa ja kaiken maailman säätöä, että se jalka saadaan sopimaan. Siinä on aika paljon kaikkea hiomista, että saadaan ne jalat sinne juoksukuntoon. Ja me saatiin se puolitoista viikkoa ennen Paavon starttia se jalka niin, että mä pystyin juoksemaan. Proteesimestari oli, että pitäisikö sun vaihtaa se siihen puolikkaaseen maraan. Siellä on aika paljon asioita, mitä me ei tiedetä, mitä voi tapahtua. Ja mä sanoin, että ei missään nimessä vaihdeta. Puolikas on juostu, että nyt mennään juokseen kokonainen. Mä tiedän vähän vauhdit ja nyt mennään. Ja se menikin ihan hyvin siihen niin kuin about 30 kilsaa asti. Sitten terve jalka teki niin kuin tenän, koska mä en ollut juossut sit sillä juoksuproteesiin, mä olin juossut sillä yhden 20 kilsan lenkin ja 8 kilsan testilenkin yhden säädön jälkeen ja sitten mentiin maralla. Niin, mutta se toimi hito hyvin, ei siinä ollut mitään, mutta tämän oikean jalan hermotus ei ollut tottunut niin pitkään matkaa. Ja tietty, kun tämä ottaa paljon rasitusta ja se jousi on jousi, se toimii mekaanisesti. Tämä meni siis aivan tönkäksi. Pohja. Reisi ja kaikki, siis ei pystynyt juoksemaan yhtään, se oli ihan, mä hakkasin sitä siellä, mulla oli joku 5-6 kilsaa maaliin, sitä ei tästä tule mitään, siinä oli Ammi, mä olin ohittanut jossain alkupää, se Ammikin painoi mun ohi, sitten Ammi huusi, että mitä sä Hammari täällä teet, että pitäisi mennä tonne maaliin, ja mä sanoin, että emmetti kun ei tää jalka, ja kyllä mä sen sitten sain juoksukuntoon, ja pääsin sitten juokseen maaliin, et siinä oli vaan, että se hermotus. Mutta miten se, mikä mulla tuli tosta mieleen, on se, että sä oot kuitenkin touhunut aika erilaisia juttuja, että sä oot tehnyt punttia ja kamppailua ja sitten kuitenkin tällaisia tosi pitkiä kestävyysmatkoja, niin onko sulla enemmän se itses haastaminen siellä ja semmoinen enemmänkin kuin se laji itsessään, että sä et ole intohimoinen välttämättä yhteen lajiin, vaan siihen, että sä testaat, kuin hyvä sä voit olla. Ehkä siis Brasilian jujutsuun ja lukkopainiin on edelleen semmoinen intohimo. Siinä on koko se kulttuuri ja sitten se ystäväpiiri ja se oli, niin kuin sitä on tehnyt 20 vuotta, 4-6 kertaa viikossa parhaimmillaan, niin kuin vuosien ajan, niin siitähän tuli jo semmoinen, se oli osa sun arkea, ne kaverit siellä salilla ja näin, mutta kyllä siinäkin tietty, kun siinäkin sä koko ajan joudut miettimään mitä sä, ja vähän kehittymään, niin sitten kun pääsi tekemään noita niin kuin pitkäkestoisia niin kuin juoksuja ja näitä, niin siinä on se itsensä haastaminen ja tavallaan se, niin kuin, että okei, että nyt mä pystyn juokseen näin pitkään, näin kovaa, että mitä mä pystyn seuraavaksi tekemään ja koko ajan niin kuin, koska mä saan tosta, sori mä sen verran hyppään tähän väliin, mä saan tosta niin itses haastamisesta tosi paljon kiinni. Mulla on, jos mä mietin itseäni, niin mulla on niin kuin, 2 tavoitetta niin elämälle tästä siihen asti, kun mulla aika loppuu. Yksi on se, että mä en kadu mitään ja toinen on se, että mä testaan, kuin hyvä mä voin olla niissä asioissa, mihin mä ryhdyn. Mutta mulla on mä oon tosi selektiivinen, että mä mietin sitä, että mulle toi olisi tietenkään, että sillä on mitään merkitystä, mitä mä ajattelen, mutta mä ajattelen vaan, että se on musta niinku hienoa omalla tavallaan, että sä pystyt niinku menemään niin lajista toiseen ja löytää sieltä sen saman intohimon siihen itse kehittämiseen, koska jos mä mietin edelleen itseäni, niin mua ei voisi kiinnostaa persettäkään se, että miten mä juoksin 10 tai 20 tai saatinko maratonin, mutta toi on musta niinku kiva aspekti siihen, että sä löydät sen kehittämisen niinku siitä. Joo, ja mä nautin siitä tavallaan siitä pitkäkestoisesta urheilusuorituksesta, siitä, kun sä saat tehdä. En mä tiedä, johtuuko se siitä, kun lapsena on katsonut kaikki Rocky-elokuvat ja ne harjoituspätkät on ollut aina siistimpiä.
niin mä saan siitä tosi paljon, että mä lähden 6.30 juoksemaan ja mä tiedän, että nyt mä juoksen 2,5. Se on kuitenkin niin eri kuin joku brassijutsu tai niin on, ihan niin kuin joo, se on tosi, mutta mä jotenkin niin kuin, mä pidän siitä yksin tekemisestä ja sä voit tehdä sitä porukassakin, mutta jotain siinä on semmoinen, mistä mä niin kuin nautin tosi paljon. Ja sitten kun sä huomaat, että okei, että nyt mä pystyin juoksemaan vaikka 30 kilsaa, että nyt mä pystyin pyöräilemään 80 kilsaa ja juokseen sen perään 21 kilsaa. No nyt mä haluan pyöräillä sit vähän pidemmälle ja juosta vähän pidemmälle tai tehdä sen nopeampaa, että siellä on niinku koko ajan jotain. Palataan vähän taaksepäin. Mä oon näissä meidän podcasteissa yleensä semmonen palaaja, niin siihen aikaan vielä, kun amputaatio ei ollut tehty, niin itse asiassa puhuttiin tuossa live-lähetyksessä, että me ollaan tutustuttu silloin joskus siellä 2000-luvun alkupuolella, just kyseisellä GP-kimillä, ja muistan hyvin, noissa kamppailupiireissä varsinkin siihen aikaan, niin suurella osalla oli paljon tatuointeja ja oli kaljuja jätkiä ja näin poispäin, mutta tietysti kiinnitti huomiota siihen silloin, että jätkä oli silloin jo paljon kuvia mutta sitten huomasin myös, että sulla oli kinttu oli pohkeesta erilainen mitä itsellä, vaikka ei paljon erilainen mitä mulla hiukan saat olla vähän isompi. Just näin, mutta kuitenkin. Mutta hyvin nopeasti niin selvisi, että se ei ollut millään tavalla niin näkynyt haittana siellä missään. Muutenkin niin huomasin heti, että äijällä oli semmoinen pilkes silmäkulmas niin silloin jo, ja mun mielestä se on vahvistunut vaan aina kun on nähty se ajatus siitä, että semmoinen niin positiivinen ja semmoinen vähän semmoinen skoijausfiilis niin koko aika, niin se on varmaan ollut sun voimavara myös ehkä jo lapsesta asti semmoinen tavallaan. Niin, kyllä mä luulen, että on ollut semmoinen tietty luonne ja semmoinen vekkuli, ja tietty siihen on varmasti kasvatus vaikuttaa omalta tavallaan, mutta aina ollut semmoinen, että no okei, että jos mä en nyt tätä pysty tekemään tai tämä asia huonosti, niin katsotaan, että olisiko joku toinen asia paremmin. Niin, kyllä. Niin kuin, ettei jää sitten niin kuin miettimään sitä, että niin varmaan semmoinen, ja sitten semmoinen tekemisen ilo aina, ja sitten tietty itse on niitä alkuperäisiä ADHD-jätkiä, että mulla on niinku diagnosoitu se jo silloin ekaluokalla. Niin sekin on semmoinen, että innostuu helposti, ja sitten kun mä oon niinku pitkäjänteinen, niin sitten mä innostuin ja sitten mä tein jotain niinku juoksuhommaa vuositolkulla ja niinku intoilen siitä ja on siitä niinku, jes nyt juostaan taas. Vaikka vois luulla, että siihen niinku tylsistyisi, mutta itse on semmoinen, että siitä tykkää niin paljon. Niin tavallaan innostuu vähän niin kuin niistä kamppailuhommista, painihommista silloin, niin innostuu jotenkin siitä. Ja muistaaks, oliko sun muuten oliko sun kouluaikana semmoisia, että sä olit jostain tietystä jutusta innostunut ja monesti ehkä mutta joo, oli siis historia on aina ollut. Niin. Et se on näkynyt tämmöisessä. Joo, historia mä oon käynyt kaikki lukion kurssit ja aina ja tietyt just kouluaineet. Ja sitten jossain vaiheessa oli tietokoneet, kun ei pystynyt urheilemaan. Niin. Tietokonepelit, mitä mä pelaan siis edelleen, mutta nykyään ei oikein kerkeä niin paljon, mutta kaikki tommonen, että tavallaan se fokus, sä pystyt niinku sen, vaikka siellä on sitä ADHD, niin sä pystyt sen niinku sit ja sit kun on kuitenkin sit opiskellut asiaa ja sit tekee niinku töitä tosi paljon ADHD-junnujen kanssa, niin sit tunnistaa itsestään ne niinku tavallaan mitä piirteitä ADHD korostaa, että kun mä haluan selvittää jostain jotain, mulla oli esimerkiksi autona joskus semmoinen C-sedani Mersu, ja sitten mä rupesin miettimään, että kun ne vanhemmat, mulla oli semmoinen CLK-Mersu ennen, sitten mä rupesin, että niissä oli sitä ruosteongelmaa, niin sitten mä luin foorumei yövuorois, ja sitten mä tajusin jossain vaiheessa, että mä katsoin niin kuin 1,5 tunnin videon, missä sitä runkoa valmistettiin jossain tehtaalla. Ihan niin kuin innoissa, niin ymmärtämät siitä videosta mitään. Sitten mä vaan tajusin, että nyt ollaan taas aika ADHD-päissä. Niin. Että tästä ei varmaan päästä nyt pois ennen kuin tämä hito video on katsottu. Joo, niin, kyllä. On semmoinen, että kun sä jostain oppinut tunnistaa niitä juttuja. Juu, ja sama oli joskus niin kuin lenkkareiset. No nyt mä vähensin niitä aika paljon, mutta mä tiedän. Joo, aika monella on sun entisiä lenkkareita. Joo, monella mun kaverilla on nykyään ihan hyvännäköisiä tossa.
Et sitä ennen ne kulki vähän huonommissa. Juuri näin. Se sanoi, että siinä Ylen dokkarissa, että se meni ehkä semmoinen rekyli-efekti siinä, että ei ollut joutu käyttää siinä vasemmassa silloin lapsena sellaisia kenkiä, mitkä ei ollut, niin sitten sä halusit niinku kompensoida sen. Kyllä, ja mä heitin kaikki tukikengät pois ennen kuin mulla oli edes yhtään lenkkarei. Mä en muista millä kengällä mä menin ostaa ensimmäiset Air Forcet silloin. Stadiumissa myytiin niitä vielä silloin. Mä heitin kaikki helvettiin. Mä vein keppien kanssa ilman, että mulla oli toista jalkaa. Kaikki tukikengät sinne. Roskiin. Miten nyt kun sä harjoitat, sulla on, mä oletan kuitenkin niin kuin eri jalka, niin sanotusti eri proteesi pyöräilyyn, uimiseen, juoksemiseen, kävelyyn, arkeen. Eli kuinka monta eri niin sanottu vasenta jalkaa mulla on tää on mun toinen käyttöjalka. Tämä sain vähän niin kuin Ossyyriltä testiin. Ja sitten mulla on toinen käyttöjalka, joka on sitten se vähän erilainen. Sitten mulla on yhdestä vanhasta jalasta tehty pyöräilyjalka, eli sitä holkkia on muutettu tuolta takaa. Oliko se, mikä oli siinä videossakin? Joo, se oli siinä varmaan. Ainakin mä pyöräilin sillä siinä. Joo, siinä oli vaan semmoinen, mitä otettiin niinku sieltä takaa pois, kun sä kävit siinä proteesitekniikolla. Joo, se oli itse asiassa varmaan juoksujalka, mitä Mika sääti. Eipäs ollut, se oli pyöräilyjalka. Joo, ja sitten mulla on itse asiassa 2 juoksujalkaa. Mulla on semmoinen tiukempi jousi, niin kuin tosi koviin juoksuihin, ja sitten semmoinen vähän löysempi, niin mä nyt juoksen periaatteessa kaikki tällä hetkellä. Me ei olla tehty siihen tiukempaa vielä, mutta se on niin kuin, se tiukempi on niin kova, että sillä pitää juosta niin kuin kovia vauhteja, että se toimii parhaiten niin kuin vaikka alle 5 kilsavauhteissa. Että niihin muihin se on vähän liian kova, että se ei jousta niin paljon. Et on niin kuin silleen tosi etuoikeutetussa asemassa amputoituna, että on yhteistyökumppaneja, jotka mahdollistaa ne jalkat. Eli jos nämä on niin 8-10 kiloa per pala, niin sulla on kuitenkin aika hyvin niin kuin rahaa kiinni noissa. Kyllä siellä on joskus kattoo siihen eteiseen, että siinä on muutama tonnilla. Joo, muutama tonnilainen. Mutta tullaan tähän asiaan, eli se kai sitten se niin kuin yhteiskunnan tarjoama vaihtoehto, niin se oli ensimmäisenä, sulla tarjottiin sitä, että kepit tai pyörätuoli. Joo. Ja sen jälkeen sitten, että jos proteesiin lähdetään, niin se on sitten niin kuin yksi ja tämmöinen kävelyproteesi. Joo, niin kun kaupunki myöntää, sä saat kävely- ja suihkuproteesin. Joo. Mä saan niin kuin aktiiviproteeseja, koska mä oon niin kuin aktiivikäyttäjä, mä oon niin töissä silleen, että mä tarvin, mutta juoksu määritetään harrastevälineeksi ja harrastevälineitä ei korvata. Joka on silleen, jos sä ajattelet, että sä olisit vaikka 2-30 ja sulta otetaan yhtäkkiä kyky juosta pois, niin se on aika iso osa ihmisen niin kuin valmiuksia se juokseminen. Et toki nyt tälläkin alalla pystyy juokseen ja pelailemaan, mutta jossain vaiheessa tai niin kuin silloin kun mutkin amputoitiin, niin et sä juossut niillä käyttöjaloilla, ne oli tosi kömpelöjä. Et sun piti ottaa semmoista niinku laukkaa vähän. Et täällä pystyy ihan juokseen. Eli tää on se sun nyt tää toinen käyttö. Joo, tää on mun toinen käyttöjalka. Ja mitä sen toisen kanssa on eroja? Tässä on vähän, miten mä kuvaan, tää on smoothimpi. Tässä on enemmän joustoa vähän joka suuntaan. Se on ehkä vähän vahvempi viemään eteenpäin se mun toinen, mutta tää on silleen kivempi. Niin. Mahdollistaa enemmän. Niin. Että tämä olisi vähän niin kuin auto, jossa on kunnon jousitus. Ja toinen olisi sitten semmoinen vähän sporttisempi, mutta kans ihan hyvä. Sä sanoit, että ja niin kuin todettiin, että tuossa on monta kymppiä kiinni nyt, mutta että sulla on ollut onni, että sä oot saanut sponsoreita. Mutta kerro vähän siitä, miten sponsorit, lähdikö sä itse kartoittaa tilannetta, että sä haluat tehdä asioita? Joo, ja kyllä mä luulen, että siinä sitten kun alla oli jo juostu puolikas ja sitten se 35 kilsaa niin kuin perusjalalla, kun sittenhän niin kuin noin proteesihommissa on se, kun tavallaan ei ole ostajakuntaa, ei ihmisillä ole rahaa ostella niitä, niin sitten tavallaan semmoinen tietynlainen mainostaminen, niin ei sitten ole proteesi. Juuri niin näin. Markkinat on pienet. Niin, markkinat on pienet, mutta sitten tavallaan semmosena, mä en ole nyt mikään Ossyyrin niin kuin ambassador tai mikään semmoinen, mutta silleen, että mä oon edustamassa messuilla ja sit mä oon, jos on jotain, tehdään vaikka opiskelijat opettelee tekemään näitä holkkeja,
niin mä menen päiväksi sinne ja mut saa kysellä ja mä kerron miltä se tuntuu. Mä pystyn kävelemään heti sillä jalalla, kun se on tehty. Niin. Vaikka se ei olisi hyvä jalka, niin mä pystyn kävelemään, kun mulla ei ole ikinä ollut siellä polven alapuolella niin kuin tuntoa. Joo. Niin se on tavallaan hyvä, koska sit mun tynkä kestää aika paljon. Aivan. Mulle ei tule hermosärkyä tai mitään Kyllä. semmoista. Et semmosia sit ja sit, kyllähän ne sit saa, kun käy noissa kilpailuissa ja muita, et sitä kautta sitten. Ja sit pyörät, mulla on Canyonin sponssi sieltä. Joo. Ja ne kans silleen, että Canyonilla ajaa maailmanmestareita ja muuta, mutta sitten tässä on vähän myös se kulma, että kaikki, tai siis itsekin ajatteli pitkään, että paraurheilu on sitä, on paraolympialaiset ja sitten se on siinä. Aivan. Et jos me halutaan kilpailla, niin meidän pitää mennä paraolympialaisiin, tai sitten me voidaan juosta vaikka takapihalympyrää, mutta mitä me tuolla muuten tehdään. Niin sitten kun paraurheilu on paljon muutakin kuin vaan ne paraolympialaiset, me voidaan tehdä noit, kun Ironmanissa on parasarjat, niin se ei ole vielä parakilpasarjoja, mutta meillä on omat sarjat, jolloin me voidaan seurata, mihin aikoihin muut meidän vammaluokas olevat tekee jotain. Ja kyllä mä oon niin kilpailuhenkinen, että jos joku amerikkalainen juoksee jonkun matkan siellä jossain kovempaa, niin mä katson mikä jätkä se on ja pystyykö mä siihen ja koitetaan. Et sulla on niin se on myös se, että sit, jos tulee jos tulee joku nuori amputoitu ja se miettii mitä hän voisi niinku tehdä, niin on muutakin, niin sit itekin tein sen, kun jalka amputoitiin, niin mä googletin. Mitä amputoidut niin urheilee ja katsoin videoita, että toi tekee voimannostoa, pystyy tekemään. Ja sitten mä rupesin katsoa, että mitkä asiat siellä itseäni kiinnostaa. Ja sitten, jos Suomessa nyt tulisi, niin olisi tosi hienoa niin kuin jeesata joskus jotain nuorempaa. Että silleen, että hei, että me ollaan esimerkiksi juoksuvalmentajan kanssa tehty vuosikausia töitä ja mietitty, että miten pitkän matkan juoksussa se proteesi parhaiten toimii ja mitkä ratkaisut toimii mulla. Niin sitten sä voisit jollekin sanoa silleen, että hei, me ollaan koitettu muutamia juttuja, niin koita, jos nämä toimii sulle, että sun ei tarvitse ehkä hakata päätä seinään tuolla niin kuin satoja kilometrejä. Mikä on proteesin kannalta vaikein laji näistä kolmesta, eli pyöräily, uinti kautta juoksu? Tietty juoksu. Se on niin kuin kuluttavia. Mehän uidaan ilman jalkaa. Jalka otetaan pois. Ja sitten se lyödään kiinni, kun me tullaan rantaan. Aivan. Kyllähän juoksu se on. Ja mitä pidempi matka, niin sitä vaikeammaksi se muuttuu tavallaan, kun sen holkin pitää olla tiukka, että se tynkä pysyy siellä, mutta sitten sen tyngän pitää kestää se kova holkin paine, ja jos se holkki on liian löysä ja se pääsee liikkumaan, niin sitten sä mietit, että jos sulla hinkkaa tämmöiset hiilikuitukulmat vaikka 15 kilometriä, niin se on sitten niinku ikävä tilanne, kun sä tuut sinne ja se alkaa sattumaan. Niitä kaikkia nyt itsellä on niinku, että juoksu ei tuota tällä hetkellä ollenkaan kipua, joka on siis aivan loistava. Ja sitä se oli mulla jossain vaiheessa, kunnes koitettiin uutta jalkaa. Ja sitten olikin vuosi semmoista, että se sattui niin saatanasti koko ajan. Aina kun lähdit juokseen, niin sä tiesit, että tässä on nyt 10 kilsaa niin, että vituttaa. Onko se iho tai onko se... Iho ja nämä reunat ja sitten jos sulla tulee joku jänne vähäkin sieltä. Ja sitten myös kun tynkä muuttuu, vaikka mäkin olen ollut pitkään amputoitu, mutta kun kestävyysurheilu ja juokseminen muuttaa sitä, että se vähän menee vielä enemmän kasaan, nesteet lähtee kaikki pois, ja sulla tulee joku jänne vahvemmaksi, ja se tulee millinkin sieltä enemmän ulos, niin sit se aloittaa, ja sit se alkaa hinkkaa täältä, sit sä muutat sun painopistet, sit se hinkkaa täältä, ja sit se on aina semmoinen, että tehdään pieni muutos, sit mä juoksen melkein kuukauden, kun se eka sä et voi sanoa mitään, ja sit sun pitää ajaa sitä sisään, ja se on semmoinen niin tosi pitkä. Välineurheilua sitäkin kautta. Kyllä. Ja mulla on onneksi, että mulla on ollut sama proteesimestari koko ajan. Että semmoinen Mika tekee kaikki jalat. Ja Mika tietää jo silleen, kun mä sanoin, että tämä tuntuu tästä tämmöiseltä, että otat täältä näin pois. Ja sitten Mika, että hän tekee. Ja sitten sitä koitetaan. Ja sitten mä väännä kulmaa näin. Ja se tietää aika pienestä jo. Ja sitten tehdään juoksuvalmentajan kanssa yhteistyötä. Että Joonas katsoo, että pystyttäisikö sitä kääntämään tälleen. Sitten me kysytään Mikalta ja Mika sanoo, että kyllä me pystytään. Ja sitten joskus et ei pysty, että sitten se kääntää meitä liikaa eteenpäin. Mä haluan seuraavalla kysymyksen vaihtaa hiukan aihetta. Ja kysyn sellaisen jutun, että me eletään kuitenkin kesää vielä. Ja ehkä sä tiedät, mihin mä oon viemässä tätä keskustelua, mutta kesä on visuaalisuuden aikaa. Siis sä kuljet sortseissa versus niinku pitkissä housuissa.
ja talvellahan susta ei edes näe, että Juu, sulla on jalka amputoitu. Sulla on samanlaiset kengät jalassa ja pitkät housut jalassa. Onko kesä sulle uhka vai mahdollisuus? No siis, siitä, että kyllä se mä nykyään näkyy? siis, mä nautin siitä, että se näkyy. Okei. Mä en ole siis silleen se vanhan jalan kanssa tietenkin nuorempana, niin en mä käyttänyt sortseja. Mua niin kuin jengi tuijotti, se oli semmoinen vähän epämuodostunut ja kyllä mä sitten niin kuin jossain vaiheessa aloin käyttää, mutta niin kuin nyt ei. Ei, siis mä vedän sortseissa, mä saatan talvellakin käydä sortseissa. Joo. Koska... Miten kerro vähän siitä, millaista saat sä feedbackia, tuijotuksia sä saat tuijotuksia saa ja kyllähän sit semmoinen, että ihmiset jotenkin, se on jännä piirre, mutta se on siis, meihin on jotenkin sisäänrakennettu se, että ihmiset tulee kysymään. Se jotenkin, mä en tiedä miksi ihmiset ajattelee niin, mutta tätä mä oon jutellut muidenkin, niin kuin, vaikka jos joku on pyörätuolissa, niin joku saattaa tulla sulta, että no mitä sulla on käynyt. Niin, joka on sitten taas niinku, joka on itsellä täysin niinku käsittämätön. Mulla on siis ystäviä pyörätuolissa, en mä tiedä miksi ne siellä on. Niin. Ei se mitään se mulla, kyllä ne sitten kertoo, jos ne haluaa kertoa. Joo, kyllä. Silleen, että ollaan reenattu yhdessä Kyllä. jossain, ja en Joo. mä niinku kysy, ei ne ole kysynyt, miksi multa on amputoitu. Joo. Mutta sitten sä saatat just seistä vaikka Sigarionossa. terassi on niin, tai Niin. mullekin on joku tullut silleen, että mitä sulla on käynyt? Niin. Sitten mä, niin, että mitä sä tarkoitat, että, niinku, että vaikka mitä, että mä oon juman kautta 40. Niinpä. Ei kun mä tarkoitin. Niin. Ja sitten se on silleen, että niinku, ei ne Onko se aina tarkoita... kännissä vai onko se niinku, tiedätkö? On ne selvinpäinkin. On ne se on jännä. Joo, se on jännä, mutta se on niinku ihmisten semmoinen uteliaisuus ja ei, ne, niinku, ei ihmiset sitä pahalta. Niin. Ja kyllä mä aika usein mä vastaan suht asiallisesti ja väliin mä voin vastata vähän mitä sattuu. Joo. Se riippuu vähän mullakin Totta paikasta. kai se liippuu omasta moodista vähän. Et Eliksias oli kerran aika hauska, mä kävin siinä jokivarre, tein siinä jotain kyykkyä ja sit sieltä tuli semmonen äijä, se sanoi vaan moi, ei esitellyt eikä mitään, sit se oli vaan, että näillä voi ihan kyykätäkin. Sitten mä sanoin, että joo, nää on Leukon tankoja. Ja tässä on nyt ehkä 90, tähän kestää 100 kiloa. Ja nää on hito hyviä. Sitten se meni ihan ja lähti pois. Sitten välillä oot jossain juoksulenkillä, niin joku saattaa vaan siis valois silleen. Sitten mä otan kuulokkeen pois ja silleen, sä oot lenkin lähtenyt. Niin. Sitten mä oon silleen, no sulta ei mikään pysy salassa. Ja sitten se vaan nauraa. Se on tilanteena niin hassu. Niin kuin monilla. Mä jotenkin ehkä tästä voisi puhua pidempäänkin, mutta mua on hirveästi haitannut henkilökohtaisesti sellainen niin kuin, määrättyyn pisteeseen viety uteliaisuus. Joo. Ja mä oon asunut tosi pitkään ulkomailla ja ehkä mä oon tottunut vähän erilaiseen siinä kautta, tai sitten mä en ole koskaan sopeutunut tähän suomalaisuuteen. Mä muistan, en nyt viitti sanoa mikä kohde, koska jos ihmiset katsoo, mutta nyt se on ihan se ja sama. Mutta kerran asuin yhdessä asunnossa talossa ja siellä tehtiin remonttia, niin mä en ollut paikalla. Niin ihmiset sit niinku naapurustosta niin kävellyt sisään ja niin kuin tiedätkö silleen te teette niinku tällaista kylpyhuoneremonttia täällä. Niin. Me ollaankin ihmetelty. Jep. Mä en ole edes paikalla, tiedätkö? Sitten mun urakoitsijat on vähän siitä. Musta se on niinku sama asia, tiedätkö? Että itse miettii, että ei ehkä tulisi ihan ekana mieleen, tiedätkö? Että sä kävelet jonkun muun kämppään. Tai vaikka silleen, tiedätkö, ihan vähän sama asia. Niin tiedätkö? Toi on tietty paljon henkilökohtaisempi vielä, mutta musta se on vähän niinku sama sen, niinku sen yksityisyyden loukkaaminen. Joo, mutta sitähän ihmiset asuntonäytös. Se on niin utelias. Asuntonäytös, ihmiset kurkkaa vaatekaappiin. Niin, sitten silleen, että mä vien näkyy sieltä pois. Niin, että ei ne sinne, että siellä on niinku hyllyt. Jep. Et joo, mutta se on, ja sitten kyllä mä niinku tiedostan, miltä mä näytän, että mä niinku, on niinku kuvaa ja sitten mä tuolla juoksen, niin onhan mä semmonen niinku hahmo. Niin. Että kyllä se niinku ymmärtää, mutta kyllä se väliin se on niinku, lapsethan on hauskimpia. Mutta lapset on tietenkin eri, mutta aikuiset voi olettaa ihan eri tavalla mun mielestä, tai kuuluukin ehkä. Et silloin kun mä juoksin se Paavo Nurmen, niin sehän menee siitä niinku terassia ohi. Ja mä epäilen, että semmoiselle nuorelle janttarille, että saattoi olla toinen päivä käynnissä siinä lauantai-aamulla. Ja se nousi sieltä terassilla näin. Ja sit vittu tää lyhyellä ei oo edes jalkaa. Sitten mä olin vaan sit se vaan. Joo, kyllä. Et sit kun ne on semmosia, ja sit paljon tulee just juokset jossain noissa tapahtumissa, niin jengi tulee ja siinä niinku juoksuaika. Ja se on ihan siistiä. Joskus se, jos sulla on vähän niinku rankempi hetki siinä kilpailussa, niin ei paljon kiinnosta, mitä selkää taputtelu. Mutta se niinku ymmärtää, ihmisillä on, ja sit hauskaa, että ihmiset kertoo sit omista aina jalkavaivoista. Mulla just kans siis, koska mä kävin lauantai, niin yksi äijä tuli sieltä kepin kanssa ja sanoi, että 3 viikkoa sitten leikattiin polvi. Sitten mä ajattelin, semmoista se on. Se on just. Isoarvan kynsi on vähän vaivannut tossa. Niin se on silleen, että jalkavammat on pahoja. Ne on pahoja, joo. Hei tästä oikeastaan. Kireet takareita. Niin.
tästä oikeastaan mun mielestä voisi päästä semmoiseen, että tässä ei nyt jää epäselväksi se, että sulla on niin kuin sillä tavalla todella positiivinen, sinnikäs ja kaikella tavalla niin kuin sellainen asenne, että ei ole esteitä, vaan ehkä on hidasteita elämässä. Niin, ehkä silleen sitä. Ja näin poispäin. Mä haluaisin jotenkin viedä sitä keskustelua vähän siihen. Mä oon itse, no me ollaan nyt Erkan kanssa vähän sua vanhempia, mutta ei niin paljon vanhempia. Mä uskon, että sä ymmärrät tämän, kun me ollaan varmaan semmoista ikää, että mietitään vähän, että miten tämä nykymaailma makaa ja miten ihmiset niin kuin, millaisella asenteella ihmiset on nykyään niin kuin liikenteessä tosi paljon ja miten niin kuin, ei kellekään mitään niin kuin henkilökohtaista eikä muuta, mutta tuntuu vähän, että pienet murheet on aika isojakin murheita yhtäkkiä monella. Ja totta kai kaikki on henkilökohtaista. Se on niin kuin selvä ja se on kokijan niin kuin juttu, mutta niin kuin subjektiivinen asia, mutta tiedätkö, allekirjoitatko sä yhtään, pääsetkö sä siihen ajatusmaailmaan, no pääset sä vähän, niin kuin sä sanoitkin, että on vähän jalkavaivannut ja näin poispäin, mutta se on ehkä hymyilyttää helpommin kuin tämmöiset minä ja Erkka, niin välillä tuntuu, että itsellä menee niin kuin pata ihan jumiin, kun jengi valittaa jostain aika pienestä, että hei, mä en voi käydä kuntoilemassa, kun mulla on kyynärpää ja mulla on se polvi. Niin ehkä siinä on se, mä ajattelen, että miksi ihmiset vaan sanoo, että ei kiinnosta käydä. No se. Et miksi, kun ei niinku tarvitse niinku toisilla sanoa, että no mäkin kävisin, jos mä et kävis. Niin. Et se on niinku varmaan, ei se ole sun riittävän tärkeä. Jos ei se ole sun juttu, niin ei sitä niinku, että se on ihan ok, jos joku tykkää jostain. Mutta mä ajattelen sen näin, mä hyppään sen verran väliin, mä ajattelen sen niin, että se on suurin ongelma tuossa on se, että me ei oikeasti tiedetä, mikä meidän juttu elämässä on ja mikä on meidän tärkeintä. Eli me yritetään niinku haalia kaikki asiat meidän ympäriltä. Ja silleen, että mun pitää olla isompi auto, kesämökki, paremman näköinen kumppani, enemmän rahaa, niinku sitä ja tätä. Ja musta se aina se ensimmäinen steppi on se, että ymmärrä se, mikä on sulle tärkeää. Ja sitten kun sä tiedät, mitä sun tarvitsisi saada elämässä, sen sijaan, että sä havittelet niitä kaikkia juttuja, niin itse saavuttaminen on paljon helpompaa. Just samalla tavalla, että miksi sä puhut siitä salilla jolla sä priorisoisi sitä, Sä teet sen takia, koska se on sun mielestä sun kuuluisi tehdä sitä. Eli se paine yhteiskunnasta, ihmiset puhuu, että hei sunkin pitäisi tehdä tätä, sunkin pitäisi tehdä tätä. Sitten me otetaan se automaattisesti sen sijaan, että me käytetään aikaa tunteaksemme itsemme, että hei mikä mulle on aidosti tärkeää. Että mua ei välttämättä kiinnosta autot tai moottoripyörät eikä rahaa, ja mä ajattelen, että mulle vapaa-aika on kaikista tärkein juttu. Ei sillä ole merkitystä, mitä sun naapuri ajattelee. Se on ihan totta, mutta ja toi on hyvä niin kuin pointti tähän samaan juttuun, mutta mä mietin lähinnä ehkä sitä, että sulla voi olla rannekipeä, tai sulla voi olla pääsärky, tai sulla voi olla selkäsärky, tai jotain muuta, mutta estääkö se sua tekemästä tiettyjä juttuja, esimerkiksi liikuntaharrastamasta? Estääkö se? Vai pitäisikö sun niinku miettiä, että miten sä meet yli tästä rannekipuvaiheesta tai selkäkipuvaiheesta? Mitä asioita mä voin itse tehdä sen hyväksi, että mulle ei sattuisi tämä selkä, että listaatko sä ongelmat vai ratkaisut? Niin ja kyllähän siis niinku, kyllä itsekin, siitä on nyt muutama viikko, mulla oli semmoinen niinku reippaampi yhdistelmäreeni laitettu kalenteriin ja mä tein siis koko lauantai aamu ja mä mietin syitä, että mä en menisi sinne. On vähän, onko se ollut vähän yskää ja särkeeksi vähän pää, että kun mä ei oikein niinku huvita. Mulla on aika harvoin sitä, että mua ei huvita niinku urheilla. Ja se on välillä vähän semmoinen, että mun täytyy miettiä, että mä niinku, että onko liian väsynyt, että ei kroppa niinku vaan tee. Ja sitten mä vaan ajattelin, että ei, että nyt sua ei vaan niinku huvita. Ja sitten mä vedin kamat päälle ja lähdin tekemään. Ja siitä tuli yksi parhaimpia reenejä koko kesältä. Mutta sehän on se, ja sitten silloin kun on ollut siellä painipiireissäkin, niin, tai noissa kamppailupiireissä pitkään, niin mä en tiedä kuinka monta 100 tyyppiä on käynyt meidän alkeiskurssit läpi. Ja me jäädään, tiedätkö, mieleen, me vetäjät. Ja varsinkin sit, mitä enemmän hahmo sä olet, niin sitä enemmän sä jäät mieleen. Ja mä nyt voin kuvitella, että mä juttujeni ja
hapitukseni takia, Kyllä. niin mä oon niinku, vähän kun väännetään enemmän volyymiä, niin mä oon sketsihahmo. Joo. Niin, niin sit ne ihmiset tulee edelleen sitä, että pitäis palata painimaan ja mä en oo se alkeiskurssin jälkeen, että ei sun tarvitse palata. Niin. Et sä kävit se alkeiskurssin, se ei ollut sun juttu, niin ei sun, miksi niin, sä palaisit? Mutta sitten sanotaan, että pitäisi, että kenen mukaan pitäisi. Ne, ketkä haluaa, niin on siellä. Ne, ketkä haluaa, että se toinen runttaa sua joka arki-ilta, niin sit ne on siellä. Mutta toi on niinku just näin, ja mä ajattelen, että se, ehkä se, niinku se siis yksinkertaista taas, niin sä puhuit musta hyvästä asiasta, että niinku on tunne ja toiminta. Et me tehdään fundamentaalisesti musta se aina se virhe, että me annetaan tunteiden ohjata toimintaa eikä päinvastoin. Eli niin kuin sä tiedät sen itse, eli sä korjaat tunteet aina toimimalla. Eli sen lenkin jälkeen sulla ei ollut yhtään sellainen fiilis enää. Päinvastoin sulla oli niinku ja se oli siis niinku reeni oli easy. Niin, siis tavallaan sitä oli ärsyttävä tehdä, mutta niin. Kroppa tuntui hyvältä. Mutta jos sä olisit antanut sun tunteiden ohjata toimintaa, olisi ikinä lähtenyt. En mä olisi lähtenyt. Niin. Se on totta. Mä mietin vielä tosta lähinnä, että tosta sun sinnikkyydestä ja sellaisesta, niin että ei kitistä hirveästi, tietenkään niin hyvin tunne sua, että voisi sanoa, että onko se nyt 24/7 positiivinen. Niin, ei sitä varmaan aina ehkä lähipiiri tietää, että ei se aina niinkin vaan. Niin, mutta suurimmaksi osaksi susta saa sellaisen kuvan, niin mä oon joskus käyttänyt, mä oon kahta mun voi sanoa niinku friendin tai hyvän tutun, niin videopätkää käyttänyt motivointikeinona omille oppilaille. Niin kun, ja toinen on se akuuttiohjelma, missä olit, niin mä näytin sen silloin kun se tuli, niin näytin mun oppilaille sen, ja käytin vähän niin kuin esimerkkinä sitä, että hei, tulos liikuntatuntia vähän sataa ja vähän sattuu se polvi ja näin päin pois. Et voi niinku laittaa mittasuhteisiin. Siinä oli tietysti hyvänä esimerkkinä se pikkupoika vielä siinä mukana siinä videossa. Et vähän semmoista asennekasvatusta. Ja toinen on sitten Hietaniemen Ramis tehty sellainen pätkä, mikä ei ole, hän valmistautui siinä en mä muista EM:iin muistaakseni, kun silloin oli se hermovamma tuli leikkauksessa käteen ja käsi ei toiminut ja näin poispäin. Ja se paini pronssiin muistaakseni EM:issä vielä. Joo, mä oon varmaan katsonut. Silloin niin tiedätkö, että siinä on kaksi sellaista, mulla menee itsellä niin kylmät väreet joka kerta. Mä katsoin se sun akuuttipätkänkin, niin mulla tulee niin ihan sairaan hyvä fiilis siitä. Mä pidän niin tollasista niin taistelijoista. Ja se olisi niin ehkä mielenkiintoista, että miten paljon tollainen ominaisuus, tiedätkö, on opeteltavissa. Et mä uskon siihen, että kaikki asiat elämässä on sellaisia, joissa sä voit parantaa. Kaikki on loppupeleissä opeteltavia olevia taitoja. Kyse on siitä, että miten kauan se kestää. Et sanotaan, että jos mä oon täysin puukäsi ja musta pitäisi tehdä sydänkirurgi tai joku aivokirurgi, niin se voisi kestää mulla 100 000 tuntia versus jollain 1000 tuntia. Mutta mä uskon, että jokainen pääsee riittävän niin määrätyllä tasolla, vaan jos se työmäärä on. Tämä on niin ehkä mielenkiintoinen, että tällainen, niin kuin, tiedätkö, mitä sä puhuit, että se asenne, että onko se lasi puoliksi tyhjä vai täynnä. Että kuinka paljon sitä on sellaista, mitä sä oikeasti pystyt sitä harjoituttaa, jos sä haluat. Se on ihan mielenkiintoinen ajatus. Vai onko se, niin kuin, koska monesti mä ajatellaan, että se on synnynnäinen ominaisuus, että se on vähän joko tai. Mutta kyllä mä luulen, että semmoinen tietty siinä tai semmoinen tulee niin kuin jo, että sit se on sus vähän niin kuin sisäänrakennettuna. Mutta kyllä meillä on semmoisia niin kuin jätkiä, kun on käynyt lukkabainissa ja prassijutsussa siis yli 10 vuotta. Ja täytyy sanoa, että ne oli niin kuin eka 5-6 vuotta niin ihan siis olmei. Sieltä puuttui kaikki semmoinen taistelu. Sieltä annettiin niin kuin periksi, mutta ne vaan tuli, ne kävi. Ja nyt just paini yhden sellaisen kanssa, tai no tuossa kesäalussa, ja jumman kautta kun se hyökkäsi sieltä, ja sitten hän sanoi, että sä et olekaan enää mikään lapanen. Niin. Että sitten kun sä vähän teit sillä jotain, niin se hyökkäsi sieltä, että kyllä se niinku tulee, mutta se voi vaatia, niin, mutta toi on just se sama, että se tulee, mutta se kestää, jos sulla olisi vaan grindaat. Jos sä mutta sitten sä voit ottaa jonkun tietyn tyypin ja laitat sillä hammassuojat suuhun, niin se on niinku valmis kaikkeen. Kyllä. Kyllä se sieltä tulee, mutta sitten se vaatii semmoista, että sä haluat tehdä jotain. Että itsellä on kuitenkin joskus aina kun miettii, että jos et pitäisikö nyt olla enemmän kaikkea, ja sitten on kuitenkin niinku lukihäiriöä ja kaikkea mahdollista, ja mulla on siis lukenut niissä papereissa, että mä opin hädintuskin lukemaan ja kirjoittamaan. Sä oot melkein maisteri nyt kuitenkin.
No kyllä se maisteri aika kauan, mutta kandi ainakin. Ja sitten sit siellä oli mun mielestä, että niin kun pedagogiset taidot ei riitä esimerkiksi englannin opetteluun. Ja sitten mä kuitenkin kirjoitin ylioppilaaksi. Ja sitten aina niin kun miettii, että on silleen saanut tehtyä semmoisia, mitä periaatteessa ei olisi pitänyt niin pystyä. On vähän hölkätty ja vähän painittu. Niin nyt jopa miettii vähän silleen, että nyt mä ajattelen, että mulla on tiettyjä tavoitteita urheilullisesti, mitä mä haluan saavuttaa ja muutenkin kyllä mä oon semmoinen, että kyllä mun pitää joku päämäärä olla. Mutta kyllä mä vähän mietin, että jos tästä nyt lähtö tulisi, niin mä olisin vaan, että kiitos, että oli aika siistejä juttuja. Niin. Olisin mä voinut tehdä vähän enemmänkin, mutta kyllä mä aika paljon olen nähnyt. No se joo, niin mäkin sen ajattelen. Sä veit itse vähän tätä keskustelua siihen, mitä mä ajattelin, että mä kysyn sulta, että voidaanko jutella vielä vähän siitä tosiaan sun kouluajasta, siis eli niin kuin sä sanoit itse, niin et oppinut ensimmäisenä lukemaan eikä kirjoittamaan ja vähän oli tarkkaan. Ja mä taisin oppia tokaluokan, olisiko se ennen tokaluokalla menoa mä opettelin lukea. Niin, mutta ekalla mä en osannut vielä. Mutta ja vähän tarkkaavuuden ja vilkkauden. Joo, ollut semmoinen reipas kaveri. Eli mä oon ymmärtänyt, että sä oot päässyt kuitenkin niin pienen ryhmän opiskelemaan. Joo, mutta pääsin luojan kiitos silloin Mikael Kakkoseen. Pääsin nimenomaan. Niin. Siitä vähän väännettiin. Mä kävin Turun Norssin ekaluokan ja sitten tehtiin ne ADHD-testit. Tai MPD se oli silloin. Mutta aivan. Niin sieltä sitten tuli aika vahva diagnoosi ja sitten ne luki- ja hahmotushäiriöt. Ja sitten siellä oltiin, että vaan että kerrataan ekaluokka. Ja sitten mun äiti oli siellä vähän, että tämä poika voi olla tää vaikka 10 vuotta kertaamassa, mutta jos ei sitä saada keskittymään, niin ei se opi. Että se tuli tosi fiksu silloin. Joo, ja sitten se sanoi, että tämä kaveri kyllä sit keksii varmaan johonkin muuhun laittaa se energiaa. Ja sitten mut siirrettiin Mikael Kakkoseen. Meitä oli, no se luokkakoko oli maksimissaan 10. Joo. Ja äitihän oli sitten vähän ollut, kun sinne mentiin, niin paniikissa, että nämä paperit on tämmöiset. Ja Liponkoski, kenet säkin tiedät, niin oli sanonut vaan meidän äitille, että katsotaan nyt, että hän ei näitä papereita alkuun edes lue. Vähän tutustutaan tähän poikaan ja katsotaan, mitä me sitten saadaan aikaiseksi. Olisiko mulla englanti ollut 6. luokan jälkeen 9? Niin. 9 se oli, ei mulla 10 ollut. Matikka nyt ollut aina tosi huono. Mutta sitten ne muut semmoiset aineet, mihin mut sitten saatiin motivoitua. Ja meillä oli opiskelurauha ja siellä oli, mä luulen, että välillä vähän semmoisetkin keinot käytössä, mitä ei ehkä enää, no Serme ei ole ollut noin munkin asiakkailla. Mutta oli kerran vissiin teipattu vähän suutakin, mutta siihen oli äidin lupa, koska mulla oli aina aika paljon kommentoitavaa. Ja sitten tietenkin kun on ollut se fyysinen vamma, niin sitten jossain vaiheessa tajus, että sit verbaalisesti täytyy olla parempi kuin ne muut. Et jos ei aina tappelussa siinä pihalla voita, niin sit voit ainakin kuitata sieltä nenä verillä jotain sieltä pohjalla. Mutta eikö toi ole just hieno esimerkki siitä, että miten me kaikki opitaan niin eri tavalla? Joo. Ja se, että totta kai mä ymmärrän sen, että niinku koulumaailmahan on niinku rajoitettu siinä, että kun sulla on kuitenkin rajallinen määrä resursseja, mutta se, että kun ihmiset laitetaan oikeaan ympäristöön, niin niiden potentiaali saadaan irti. Joo. Ja se, että mä ajattelen sitä, että totta kai voidaan puhua yksityiskouluista ja räätälöidyistä kouluista, rahat ja resurssit tulee aina vastaan, mutta mä näen siinä niinku hirveän potentiaali jatkossa niinku opiskelussa ja oppimisessa siitä, että pystyttäisiin tekemään enemmän sellaisia niinku räätälöidympiä ratkaisuja ja ymmärrettäisiin, millä se ihminen oppii, eikä niin, että kaikki istuu samaan sapluunaan ja istutaan hiljaa ja luetaan kirjaa. No ja siinähän on se, että jossain vaiheessa luovuttiin niinku erityiskouluista, että se tuki tuodaan siihen luokkaan ja kaikki saa käydä lähikouluun. Ja mä ymmärrän myös sen, että jos oppilaan valmiudet siihen riittää. Mutta se nyt ei ollut varmaan kovin hyvä ratkaisu. No mä en usko, että, että omalla kohdalla, eikä se mitä koulumaailmasta kuulee, niin se on vaan ikävää, että erikoismiehet vaatii vähän erikoiset keinot. No niin, ja sitten puhutaan, että sit sä leimaannut erityisoppilaan. No kuinka paljon sä leimaannut, jos sä oot 30 oppilaan ryhmässä ja sun ympärillä on koko ajan aikuinen. Siinä se leimaantuminen tulee. Ja sä huomaat, että okei, että mä en osu tähän ryhmään silleen niin kuin nämä muut osuu, mutta mä löydän varmaan keinon, millä mä
sit joko hämmennän tätä tai sit on vaan niin kuin sekopää. Mutta kun näitä päätöksiä tekee sellaiset ihmiset sellaisissa paikoissa, jotka ei ole siellä niin kuin, tiedätkö, ruohonjuuritasolla. Et itsehän mä vaihdoin yleisopetukseen 8-luokalla omasta tahdosta. Joo. Et mä sitten jo ajattelin, että kun tarkoitus oli päästä lukioon, niin mä ajattelin, että sitä voisi olla ihan hyvä reenata. Kyllä. Mutta ilman pienryhmää niin ei siitä olisi, mä oon varmaan, että en olisi. Mä olisin siellä Varissua varmasti keksinyt niiden jätkien kanssa jotain. Ihan varma. Tuottavaa siinä mielessä. Jotain siinä. Ja tässä tullaan muuten vielä toiseen juttuun, mitä me ollaan aikaisemmin podcasteissa, aikaisempien vieraiden kanssa, muun muassa Virtasen Jonnen kanssa puhuttiin edellisessä jaksossa. Sitä, että myös niin kuin tavallaan se, että sulla voi olla syntyperäistä niin kuin semmoista selviämisviettiä tai sellaista, että sä haluat niin kuin, tai pystyt grindaamaan ja grindaamaan. Se voi olla sisäsyntystä tai se voi olla opittu, mutta nyt sitten tullaan siihen, että osa opitaan siellä hiekkalaatikolla siellä nuoruusmestoissa. Säkin sanoit, Varissua on tänä päivänä varmasti ihan erilainen, mitä se on silloin ollut, mutta sanotaan, että se on silloinkin ollut iso lähiö, jos on joutunut vähän selviämään. On se ollut ihan semmoinen, tai siis mä jotenkin ajattelen sitä vielä, kun sitä miettii sitä omaakin. Me asuttiin siis parissakin paikkaa, mutta silleen ihan pieninä, niin siinä oli silloin Pesula, mutta sitten siihen avattiin se Kings Pubi ensin. Siinä niin kuin Varissuan koulu ihan vastapäätä. Mutta se oli tosi yhteisöllistä. Siellä oli kaikki, oli siinä niin kuin lamakurimuksissa. Suurimmalla osalla oli niin kuin rajut asuntolainat. Kellään ei oikein ollut mitään. Mehän ollaan siis leikitty kirkonrottaa, pyssysotaa, painittu siellä. Ja, et se oli niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin tosi yhteisöllinen niin kuin lapsuus, mitä mä muistan. Sitten isompia poikia oli meidän pihalla ja sitten ne vähän niin kuin katto perään, että älkää menkö sinne ja jos jotain tulee, niin tulette sanoa. Ja oli tämmöistä. Mutta kyllä siellä oli niinku tietyn pihan läpi, kun sä kulit, niin kyllä siinä niinku painin sai. Eikä se riippu vaan siitä, ai sä et ole täältä pihalta. Joka tuntui tosi, mutta se oli jotenkin semmoinen, että... Nimenomaan mäkin olen lähiössä asunut siinä vähän matkan päässä sitten taas, kyllä mä sen muistan, että siinä oli taas niinku naapurilähiön kanssa oli niinku aina pienet myllyt siinä, silloin tällöin ja sitä jätetään, kerättiin porukkaa ja näin poispäin. Se on, ja varmaan semmoista on vieläkin, mutta mä tarkoitan, että vähän se ympäristö... Kyllähän se ympäristö sua niinku että sä opit niinku hiukan selviämään ehkä eri tavalla moneen me katsottiin sitä, mikä sen sarjan nimi, se tuli Viaplaylta, joka kertoi vähän semmoisesta, niinku, siinä oli se, en muista mikä siinä oli, mutta siinä oli, se kertoi vähän niin kuin, se oli 80-luvun loppuun niin lähiöä. Sitten katsottiin sitä silloin se puolison kanssa ja siinä on semmoinen kohtaus, missä pojat saa selkää sen naapuripihan pojilta. Silleen ihan niin kuin kunnolla. Mä rupesin vaan niin kuin nauraa. Sitten Jonna on silleen, mitä sä naurat? Mä oltiin ihan samanlaisia kuin ne jätkät. Sillä ei oikeasta käsi on varmaan poikki. Kun sit sua oli vähän möylytetty jossain hiekkalaisikolla, niin sit sä oot, sillä ei se koitti varmaan tappaa. Niin ne jätkät puhuu ihan samoin juttuja. Joo, sepä se. Ja sit Jonna, että miten sä voit nauraa? Tuommoista se oli, että kaikkihan on joskus tapellut. No ei ole, mutta se oli siis, kun se ei ollut, mä en koe sitä väkivaltana, tai se oli semmoista nahistelua. Se oli semmoista. Mehän meidän luokassakin, niin me juostiin siis välitunnille. Ennen kuin välkkävalvoja ehti, että me kerättiin vähän painia jossain kulmassa. Että naamaa ei saanut lyödä, sitä sai vetää mahaan. Just näin. Kropasta saa lyödä pihalla. Aina tykännyt siitä niinku nahistelusta, että kyllä se on niinku ollut se syy varmaan, miksi kamppailulajeihin. Se on kiva vähän mytistä. Niin, onhan se näin. Ja kunhan sitä tänä päivänä ei tehdä niinku missään tuolla, niin se on eri asia. Ja sitten on ollut 2 vuotta vanhempi isoveli, niin siinähän on ollut hyvä. Se on mietin tuosta kamppailulajeja vielä, niin sieltä kyllä saa hyviä frendejä tai semmosia sanotaan, että ne ihmissuhteet, kenen kanssa, jos sä treenaat ja mitä kovempaa sä jonkunkaan treenaat, niin sitä läheisemmäksi se muuttuu, se suhde siihen tyyppiin muuttuu jotenkin erilaiseksi, varsinkin, että jos siellä on yritetty lyödä tai kuristaa tai muuta, niin aidosti, niin se ihmissuhde muuttuu erilaiseksi. Se muuttuu aika paljon, semmoista kautta kyllä niinku, siinä kokee sellaista erilaista niin kuin yhteyttä sen ihmisen kanssa. Ja sulla on varmasti sieltä on, sieltä on suuri osa. On siis, läheisiä frendejä. Joo, on siis muutama muu niin kuin läheinen ystävä, on, niin kuin, jotka ei ole tuolta painipiireistä. Aivan.
Mutta suuri osahan sieltä on. Niin, ja siinä on se, että vaikka siinäkin on tavallaan sä oot yksin siinä tilanteessa, varsinkin jos sä kilpailet, niin sä oot yksin tietysti siinä tilanteessa, mutta siinä on se yhteisö, että sillä tavalla se on niinku eri, mitä tää nyt sitten taas, tää on niinku tosi yksinäistä puolustamista. Joo, tai tavallaan, niin kun, mulla on siis aika pian maratonin jälkeen mä otin juoksuvalmentajan, semmoisen Laurila Joonaksen, jonka kanssa edelleen tehdään. Joo. Niin siinä on myös semmoinen, että me välillä reenataan yhdessä. Nykyään taas harvemmin, mutta sitten välillä mä menen Helsinkiin ja välillä Joonas tulee tänne. Joo. Niin siinä on vähän samaa, että siinä Joonas on siis huomattavasti parempi juoksija, mutta siinä on samaa meininkiä siinä yhdessä tekemisessä. Joo, okay. Ei tietty niinku ihan samalla kun sä toista koitat kuristaa. Jos sä oot toista koittanut kuristaa vaikka 10 vuotta, niin sä opit sen tuntemaan aika hyvin. Niin, kyllä. Niin kuin itsellä on jotkut, niin kuin, että ollaan se melkein 20 vuotta reenattu yhdessä. Niin, mutta kyllä siinä on. Mutta sitten mä oon aina tykännyt siitä yksin tekemisestä ja tavallaan tämä mahdollistaa reenaamisen mihin aikaan vaan. Se on totta. Ja mä en oo, joku kysyy, että kuulun mä jonkin triathlon seuraan tai muuta, niin ei. Et mä, joskus jos mä laitan jonkun edustamaan, jos mä edustan jotain seuraa, niin mä edustan FFGtä tai sit mä edustan joskus Turun seudun kenttäurheilijoita, sitä para-urheiluporukkaa, missä mä välillä oon reenaillut niin tuolla parapuolella tuolla Keräsen Jannen kanssa. Niin. Mutta yleensä sitten niinku FFGtä tai muuta, mutta mulla jotenkin tuntuisi tosi vaikea nyt sitoutua reeniaikoihin. Sitä aika pitkään käytiin sitä 6 painit. Aivan, just näin. Sepä se. Nyt on silleen, että ei tarvitse 6 olla painimassa, jos ei halua enää. Aivan. Tai siis, kyllähän silloin halusi, että eihän se pakko ollut, mutta kyllähän se kyllä niinku FFGn kautta, niin kyllä mä väitän, että mä oon saanut sieltä niinku Nivan kautta lastensuojelua hommia joskus ja FFG1 Kaarto on tehnyt mun kämpän rempan ja näin, että kyllä siellä tosi läheisiksi tullaan. Kyllä. Kyllä. Me ollaan varmaan niinku aika pitkälle siinä kohtaa, että ehkä meillä on niinku yhdellä kysymyksellä vielä tilaa ennen kuin me lyödään tää kirjoihia kanssa. Joo, mun mielestä me voitaisiin keskustella tosta hetki vielä tosta, kun sä itse mainitsit tosta lastensuojeluhommasta, eli sulla on oma taustaa sillä tavalla just, että sä oot hakenut pienryhmästä vauhtia sun koulupolulle. Joo. Ja sulla on ollut vilkkautta ja varmasti monennäköistä juttua siellä, niin sit sä oot käynyt pitkän tien itse amputaation kautta ja urheiluasioiden kautta ja muuta. Ja sä teet lasten ja nuorten kanssa. Teekö sä vielä hommia? Joo, siis mä oon nyt, mun pääsääntöinen ansaintakeino on siis ammatillinen tukihenkilö. Just näin. Eli mä oon Suursalolla alihankkijana ja mulla on tällä hetkellä 10 jätkää, ketä mä tapaan niin kuin viikoittain. Ja se on semmoista, että mitä kukin milloinkin, että on koulusvaikeuksia tai ei oikein pääse kotoa liikkeeseen. Se on niin laaja skaala, mitä mulla asettaa. Kaikki tässä Turun seudulla? Joo, läheltä ja tästä Salosta on muutama. Ja sit mä teen edelleen, mulla on niin kuin pitkä, mä oon ollut lastensuojeluosastoilla niin kuin ohjaajana, että Pikkutuulesuoja erityislastenkodissa melkein 5 vuotta ja Lausteen laitosmuotoinen perhekuntoutus, eli meillä muutti siis koko perhe. Niin siellä mä tein ohjaajana 5 vuotta. Joo. Ja sitten semmoisessa pienryhmäkodissa 5 vuotta. Et mä tein aina 5 vuoden sykleisiä ilmeisesti. Joo, pitkä pätkä sielläkin. Miten sä koet, että mitkä sun vahvuudet on kohdata nuoria ja lapsia? Kyllä mä luulen, että mä oon semmoinen aika oma itseni koko ajan, silleen niin kuin hyvässä ja pahassa, että se on välillä ehkä semmoinen vähän kuluttava tapa tehdä sitä, silleen, että sä oot annat paljon niin, että ei mun arkiminen totta kai on työminä ja sitten on niinku vapaa-ajan minä erikseen, mutta ei niissä kauheasti välttämättä ole niinku eroa. Miksi sä koet, että se on kuluttava? No kun sit sä elät siinä hommassa vähän niinku aika paljonkin mukana sen nuoren kanssa tai sit silleen näin. Että sä et vaan niinku ajattele, että mä nyt teen tämän 12 tunnin vuoron tässä osastolla ja sitten mä lähden menee. Että kyllä mä niinku, kyllä mä kelaan, mä en murehdi niitä, et en mä niinku, et silleen, että mä en saa nyt unta, kun maailma on julma. Mutta mä en ole niinku kyynistynyt. Mä uskon, että aina yksilö pystyy niinku johonkin parempaan, jos hän vaan haluaa. Mutta jos hän haluaa olla siinä nykyisessä tilanteessaan, niin sit on. Niin, mutta silleen, että mä mietin, niin kuin huomaa välillä lenkilläkin, että mä pohdin, että olisiko mulla nyt jotain keinoa, mitä me ei olla vaikka jonkun kanssa koitettu, kun se ei mene kouluun. Että mitä mä voin lenkillä niin kuin, nyt mä sain jonkun ja sitten mä
koitan sitä ajatusta. Aivan. Mä en niin kuin murehdin niitä, mutta mulla on semmoinen pieni ajatustyö ehkä käynnissä niin kuin koko ajan. Ja silleen mä vähän niin kuin ajattelen, että ei sitä työtä, niin kuin, en mä niin kuin, ketkä siellä pitkään on tehnyt töitä, niin ei kukaan tee sitä 8-4 työnä. Niin. Kyllä se on semmoinen vähän, että kyllä me ei varmaan semmoinen tavallaan naivi kutsumus on niin kuin pelastaa maailmaa nuori kerrallaan. Kyllä. Ja ne on siis, vaikka on ollut kaiken maailman erityislasten kodeissa ja muuta, niin nehän on, niin kuin, ne on nuoria. Ne voi olla vähän erilaisia nuoria kuin muut nuoret, mutta pohjimmiltaan kun niihin tutustuu ja muuta, niin samat murheet ja ongelmat niillä on kuin meilläkin ehkä. Niin, ja paljon potentiaalia. Potentiaalia on kaikissa. Työtä vaatii paljon. Niin. Että mähän nauraan, että mä en ole niinku päivääkään tehnyt elämässäni aikuisten töitä. Tai on mä siis ollut talkkarina pari kesää ja vaateliikkeet niinku hessuna, mutta muuten mä oon ollut sit päiväkodissa tai vakkeala-asteella tai jotain tämmöisiä. Et ei musta tunnu vieläkään, että mä niinku kauheasti töitä teen. Niin. Mutta siis mä meinasin tuohon sanon väliin, ajattelin, että en sano, mutta kun sanoit tonni, sanon kuitenkin. Eli mä ajattelin, että se pitää just mennä noin. Et siis niinku, minkä takia ihmiset ei voi tehdä niitä asioita, jotka ei tunnu työltä. Niin, nimenomaan. Se on rohkeuden puute. Siis se on vaan sitä, että sä et mene aktiivisesti niitä asioita kohti, mitkä on sun intohimoja. Se on just näin. Mutta kyllä joskus, kun oli siellä erityislasterissa töissä ja sitten oli vaikka niinku vähän reippaampaa, että siellä sit vähän paikat hajoili ja muuta ja sitten ajelit siitä fillarin kanssa töihin ja sitten katsoit jotain asfalttityömaata. Niin, näin on. Että joku voisi mennä tuohon Lapioon. Niin, kyllä. Et en mä varmaan siellä kovin kauan selviäisi, mutta jos mä päivä saisin olla Lapioukkona. Kyllä. Ja sit vaan niinku haistatella kaikille, jos joku kysyisi jotain. Juuri näin. Se olisi eri helppo. Kyllä. Meillä on ollut tähän loppuun aina semmoinen kivipaperi, että sä oot jonkun verran meidän jakso ehkä katsonut, tiedätkin sen, ja sä osaat varmaan ehkä jo varautua, mikä sun rooli on. Voit olla aktiivinen tai passiivinen, mutta Eli mä ja Erkka taistellaan verinen kivipaperisakset, ja sä saat päättää, että häviäjä joutuuko hän tekemään totuuden vai joutuuko hän vastaan totuuteen vai tehdä tehtävä. Okay. Niin me sit jatketaan siitä. Anneta mennä. 3. Kato. Voitto pitkästä aikaa. Nyt alkoi putki mulla. Kyllä se ehdottomasti tehtävä. Ehdottomasti tehtävä. Onko sulla jotain mielessä? No ei mulle ei kyllä nyt heti tule tähän. Mä ajattelin, että sä saat kyllä niin ottaa osaa, jolle Jannella on jotain, niin mitä hän nyt haluaa. Ei mulla nyt ainakaan nopeasti tule mitään mieleen. Tarviiks leikata? Ei tarviiks leikata. Nyt on Jannella jotain takataskusta. No niin, anna tulla. Muistaaks sä tämmöisen tästä noin 3 varttia sitten, kun Erkka sanoi, että hän ei oikein ymmärrä, että hän vihaa juoksua. Joo. Lähtee sun kanssa lenkille. Käydäskö mä joku pieni? Joko Jarkon kanssa lenkillä, tai sit sä teet niin, että rehellisesti. Joo. Saatat pienen videopätkä sillä tavalla, että sä todistettavasti juokset, niin 40 minuuttia. Okay, 40 minuutin lenkki. 40 minuutin lenkki. Miten se todistaa? No, sä otat pätkiä sillä tavalla, että sä menet tuolla jossain. Saanko mä mennä Jarkon kautta ottaa jonkun vedon tai jonkun? Onko se hyväksyttävä? 40 minuutin veto. Ei ole. Voit mennä 40 minuutin muninpuhaltelulenkkiin. Mene sinne, mene epämukavuusalueelle. Selvä, sä tykkäät siitä. Easy vauhtiin. Tehdään näin. Niin hiljaa kuin pystyt. Saanko mä heittää tää yhden edon? Sit kun sä juokset ne aidat. Selvä. Tästähän me puhuttiin jo. Me voitais tehdä, hei, mä heitän tähän sellaisen. Mehän voitais tehdä se niin, että mä teen sen 40 pinsaa. Joo. Ja mennään vaikka Urkkapuistoon ja sä aidat ja me vedetään siihen livejä ja jotain muuta. Olisiko se hyvä? No niin, sinne niin. Karikon lenkki. Tämä oli kova. Se olisi kova. Hyvä. Ei mitään, mennään täällä. Hei, kiitos Jarko. Kiitoksia. Ihan mieletöntä, että pääsit vieraaksi. Ja sairaan mielenkiintoista juttua. Joo, kyllä. Ja tsemppi, hei, se vielä. Sulla on kisa tulossa. Joo, mä menen siis Kreikkaan. Piti mennä Tallinnaan pari viikkoa sitten, mutta sitten ajateltiin, että ei saada juoksua niin kovaksi kun mä haluan tehdä aika selkeät parannukset. Me haetaan niin tunnin parempaa aikaa, jopa alle 2 tunnin puolikasta siihen niin kisan loppuun. Niin mennään sitten Kreikkaan lokakuun 26. päivä on startti. Mä en nyt muista sitä paikkaa. Se oli joku 4 tuntia Ateenasta
autolla ja lähdetään kaverin kanssa sinne tiistain ja sunnuntaina on kisat. Noniin. Ensin vähän turistina ja sitten kilpailemaan. Hei, tsemppii. Kiitos. Tsemppii kisaan ja tsemppii siihen valmistautumiseen ja toivottavasti kaikki menee nyt viimeisempään putkeen. Joo, nyt näyttäisi ainakin, että niin. Kaikki on kohdillaan. Viimeistelyt kuntoon vaan. Niin. Joo, tässä on vielä, saadaan mennä vielä aika kovaa. Selvä. Hienoa. Okei. Hei, kiva. Kiitos, että katsoit jakson. Laita peukku ylöspäin, tykkää ja tilaa meidän kanava, niin näet mitä vieraita meillä on seuraavaksi tulossa. Kiitos Jarkolle. Kiva. Kiitos. Moi. Moro.